iltapäivään. Tosiaan tämän päivän lenkki nyt jäi. Jäi tekemättä, kun tuli tommonen kun uni vastaan. Olin kolmena viime vuorokautena nukkunut yhteensä 12 tuntia. Joten elimistö huusi ja vaati, että nyt nukutaan. Ja ne nukuttiin sitten 3,5 tuntia päikkereitä. No, teki ihan hyvää elimistölle kyllä. Kieltämättä. Joten kuuntelut jää huomiselle aamulla. Ei siinä mitään, siirretään vaan sinne sitten. Tosiaan kärsin nyt unettomuudesta tossa vähän aikaa. Nukkunut 4 tuntia aika pitkään ja sit jossain vaiheessa tulee sen olo, että nyt on pakko saada nukkua vähän enemmän. Sitten nukkuu ne päikkärit ja taas kaikki on sekas. Aika perseestä suoraan sanottuna. Ei kiva. Ehkä vielä tästä. Nyt kun alkaa tätä lenkkiä löyvätä, niin alkaa sitten samaan ajan rytmiäkin tähän elämään. Huomenna tosiaan sitten se tämän päivän lenkki. Koska normaalisti mä nyt olin suunnitellut tän, että maanantai, tiistai, torstai olis ne päivät, milloin mä kävisin, koska silloin pojalla on nyt myöhemmin kouluaamu, niin ei oo niin pimeitä enää sitten lähteä tuonne kävelemään. Eikä muuten niinku pahemmin pelkoa muusta liikenteestäkään. Se on ihan kiva. Mutta ei se mitään. Tänään nyt sit jotain pientä tossa illan suussa. Poika menee nukkumaan, niin jotain pientä muuta jumppaa sit. Varmaankin. Eilen tosiaan käytiin verkkokaupassa. Tuolla länsisataman vieressä Helsingissä ja pääkaupunkiseudulla asuva tietää, missä se on, jos on käynyt. Käytiin hakea noita ilmapuhaltimia tai painelmapulloja. Siis se on putsattu tämän koneen nyt vihdoin. Se olisi nyt sitten seuraavana ohjelmassa itse asiassa. Otan sen tähän partsille ja pistän sen putsauksen koko vehkeen. Ja näin. Mitäs muuta? Ei tässä sen kummempia. Kyllä nyt on vissiin. Röökin lopetusohjelman todennäköisesti aikataulutaan semmonen, että mulla on nyt 3,5 askia about jäljellä. Niin sitten kun ne loppuu, niin sit loppuu sauhuminen, niin se on varmaan maanantai, tiistai, jossain siellä. Jotenkin ostaa nikotiinilasterit valmiiksi. Mulla ei vissiin ole meillä yhtään jäljellä. Vanhoja. Niin. Sit pärjäilee niillä kyllä ihan hyvin. Mutta joo, huomenna aamulla lenkillä. Kyllä, tänään vois koittaa aikaisemmin nukkumista. Jos ei taas näin CSGO-parissa ilta rattosasti. Eilen oli hyvät geimit, oli hauskaa. Ei liian tosissaan jaksa pelaa kumminkaan sitäkään peliin. Niin ne oli ihan mukavaa. Mutta ei siinä sen kummempaa, hei. Palataan huomenissa. Huomenissa tämän asian tiimoilta ja näin. Se on nyt vaan murto.